taas valoa kansalle ja mehän menee hyvin, suht hyvin. Mennään alas ja mennään laboratorioon. Kivan hullua tiedemiestä. Sieltä niin joo kuuluu kivoja ääni. Okei, elikkä. No. Tää kunnes tekaksi paljon oikein mikään. Pannaan ne. Noin. Siellä rymisi kivasti. Sitten apina pitää. Niin, että jos mä niinku klikkaan tohon, mihin se tulee, niin silloin ei, silloin sitä ei voi laittaa. Mutta sitten jos mä klikkaan tänne jokin uusin helvettiin, niin sitten se pannu menee, kippo menee tohon oikealle kohdalle. Sitten tulta pesää. No. Noin siellä sitten pöhisee kirjut ja avataan venttiilejä. No ei voi olla näin vaikeeta. Ei, nyt ei skipsaa löytää. Meillä on sitten kipollinen happoa. It's filled with acid. Sitten käydään katsoa, että mikäs täällä rymisi. Kyllä mä ihan väärin muistan tällainen appusen soittanut. Joo. Kyllä. The stairs have collapsed. Find a way to climb back up. Tää oli aika semmonen no-brainer, että otetaan tosta toi ja tommonen noin ja sitten noin. No. Sitten pois täältä. Päästään tonne jalostamoon refineryin. Me heitetään tää happo tähän. Noin, sinne suli pois livavimmät. Mä kävisin täyttämässä vähän lisää hapoa tota kippoa. Refinery. For it, but you can light the lamp now if you wish. What's the reason for the darkness, that is? Stay close. Be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Pay attention, Dandel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Vasara-aseella, jos tulee mörkö.
täällä. Mä jossain kohtaa käyty parin kanssa. Katsokaa, minulla on lyhty kädessä ja vasara leijuu mystisesti minun edessäni. Voi vittu. Mä en nyt yhtään muista tätä kohtaa kyllä. Be careful. What? Mörkö lähellä. Ei toi ei yhtään kivaa, kun se ilmoittelee tolleen. En nyt ihan väärin muista, niin... Siitä sai mörkö vasarasta. Ei tuntunut välistä. Moro! Se mörkö meni tonne, joten mä en kyllä lähde sinne. Mä menen tänne. Sääntö numero uno, sulli ovet perässäsi. Ei, nyt ei mitään kuiskailuja. Öljyä saman tien lisää. Silleen niin... No, kappas vaan. Mä tosta noin pari tohon noin ihan. Kuitenkin mä menen tänne, niin täällä on mörkö täällä toisessa huoneessa tai jotain. Mä en muista! Entry. After the event inside the underground chamber in Algeria, Professor Herbert insisted I return to England. He said he didn't want to risk forfeiting the entire expedition lest I took a turn for the worse. An excessive decision, in retrospect. But I'm glad it turned out that way. I found my journal this morning in the haphazard collection of things brought home from Africa. Next to it lay the broken stone orb wrapped in cloth. I tried to assemble it, but couldn't. The pieces wouldn't fit together, as if they weren't from the same object. Could I have imagined it all? Was there ever a complete orb? Yeah. Maybe it was all in your head, Daniel. Or maybe not. Joo, kylmaar. Jatketaan sitten. Rohkeasti matkaan.
oikeasti kun voidaan. Täällä on ikävästi paljon omia. Otetaan se jo valmiiksi. Hohoja. Tää on niinku semmoista kohtaa, mitä mä en kyllä tosissaan oikein hyvin muista. Siihen barrikaadiin ihan varmuuden vuoksi. Mitä? Vittu, mä oon ihan dillin talli. Taisi olla hyvä juttu, että laitoin siihen. Suuntaan tää oli oikeesti. Se on vielä väärää suuntaa. No. Hyvä, että laitoin pientä barrikaadia siellä. Luodaan toi. 25th of June, 1839. I feel the need to continue this journal, even though it was intended for my journey to Africa. This must be something very important. I just know it. I've taken it upon myself to piece the orb back together, but it's been more difficult than one might think. The pieces are behaving strangely. They seem to change color, shape, and texture, but ever so slightly. Yesterday, I took careful measurements and notated any significant markings. Today, I confirmed my suspicions. They were changing. I was terrified and rushed off to see the finest geologist in London, Sir William Smith. I approached the subject with care and we discussed how rocks change form. He told me about the nature of glass, how it eventually collapses on itself, like ice slowly melting over the course of centuries. Smith eased my mind a bit, but I can't escape the feeling that these shards have otherworldly properties. Tai alieneitakin vielä siihen lisäksi. Nyt olisi kyllä Sanity Potion aika poikaa. Mä meinaan nyt kyllä aika niinku järjen menettämisen rajoilla. Joo. Nyt kyllä joudutaan vähän aikaa kyttää, että mä en kyllä lähde tonne seikkailemaan. Tässä mielentilassa. Siitä ei hyvää seuraa. Joo, niin tämähän oli paljon pahempi paikka, mitä mä muistelen.
niin, Daniel, otas nyt ittees niskasta kiinni. Järki käteen, hyvä mies. Ollaan ihan turvassa täällä. Mikä kattoo, oliks täällä ylös mitään? Joo, ei yhtään siellä niinku... Hei. No, kannatte käydä kurkkaamassa. Tätä kas kattele tota vallan lähdettä. Eli spawning and handsaw shaking. Joo, mut jos sä et niinku joku... Mun tekis mieli mennä tuonne ulos vielä kattelee sinne päähuoneeseen. Tekis mieli mennä pyörimään. Mun tulla on aika vahva kutina, että sieltä tulee niin mörkö, jos mä menen sinne pyöriin. Mä vaan menisin takas tonne noin, mistä mä tulinkin tähän huoneeseen. Mä vaan niinku menisin tästä tonne. Mä jotenkin tekis mieli, niin mennä kurkkimaan tänne. Kielää takaa niin kolosta, niin nää niin möröt pääse. Ei linna yhtään kiljuta. Ja taas ollaan vitsi ihan... Voi moro, mä sanon kyllä. On kyllä yks perseen reikä tää. Tossa. Tätä pitäis... Se on jumissa. Ton takia. Noin. Se meni hienosti. Oliks täällä mitään? Pari tinderboxia lisää. Joo, voi vitsi, me toppoöljy. On kyllä tuntunut sitä aika pahasti. No, meniks jo ihan auki? Ehkä se pitäis tulla tittididididdi. Joo, sinne se pitäis mennä. Hei! Toi on kyllä niin kuin perseestä, kun tuolta saa niin vähän tota... Oi saatana, kun säikähin! En säikähtänyt yhtään. En säikähtänyt yhtään. Oi! Yks kyllä Landerumi. Joo. Kyllä. Selä Archives. Ai että, mä muistan näin kohan. Oi paska. Muistan tän kohan. Joo. Joo.
kellari arkistokohta sitten voidaan jättää ensi kertaan. Katsellaan sitten taas ensi kerralla Amnesiassa. Se on moro ja hyvää yötä.